ihmeellinen. Pienet ja heikot löytävät sen. Jossain on maa täyttymyksen. Rakkaus puhdas, uskollinen. Jossain on maa oikeuden. Sorretut lyödyt löytävät sen. Jossain on maa lempeyden. On koti lämmön lohdutuksen. Väistyä saa yö lohduton. Kirkkaus suurin luonamme on. Hän parantaa, hän lohduttaa. Kristuksen luona on valon maa. Jossain on maa yhteyden. Yljätyt orvot löytävät sen. Jossain on maa turvallinen. Rakkaus peittää kärsimyksen. Väistyä saa yö lohduton. Kirkkaus suurin luonamme on. Hän parantaa, hän lohduttaa. Kristuksen luona on valon maa. Jossain on maa armahduksen. Syntiset kurjat löytävät sen. Jossain on maa luottamuksen. Anteeksi anto täydellinen. Väistyä saa yö lohduton. Kirkkaus suurin luonamme on. Hän parantaa, hän lohduttaa. Kristuksen luona on valon maa. Niin, ystävät, hyvää päivää. Ja on ilo nähdä, että näin monet olette päässeet tähän sunnuntaitilaisuuteen kello 14. Me toivomme, että tämä on oikein semmoinen sopiva aika. Vaikka vähän tuo pimeys lisääntyykin, niin kyllä tänne voi vielä valon aikana tulla ja taitaa kotimatkakin olla vielä valon puolella. Hyvä. Ja teillä on jaettu tämmöiset ohjelmat, niin ottakaapas ne esille, niin katsomme tämän viikon ohjelmaa, mitä meillä on täällä. Ja olen iloinnut myöskin siitä, että tiistaina ja keskiviikkona on ollut ihan hyvä joukko täällä koolla. Ja näin. Tässä onkin seuraava tilaisuus tiistaina, kello 18. Ja silloin meillä on suuri kuvaesitys. Me seuraamme
apostoli Paavalin jalanjälkiä. Minulla on ollut tilaisuus vierailla noilla paikoilla ja välillä vuokrannut autonkin ja sillä ajellut siellä. Ja näin meillä on Paavalin jalanjäljissä ja katselemme mielenkiintoisia paikkoja ja sitten aihe. Siitä niin usein kysellään ja pohditaan, mikä on anteeksi antamaton synti. Kun olin siellä Kajaanissa päin ja pidin tilaisuuksia ja olin työtoverina mukana, niin niissä puitteissa kävin siellä Vuokatissa myöskin. Ja siellä tapasin yhden ystävän. Ja se on jäänyt mieleen, vaikka siitä taitaa olla 50 vuotta. Kyllä se näin on. Ja hän sanoi, että hän on nähtävästi tehnyt synnin, jota ei saa anteeksi. Hätkähdyttävä sana. Ja hän itse siitä puhui. Ja vaimokin vähän viittasi, että muistaakseni, että onko näin. Ja hän sanoi vielä tämmöiset kohtalokkaat sanat. Herra tietää hänenkin kohtalonsa, mutta hän mainitsi, että ja kysyi minulta, että eikö se ole hyvä teko ja työ, että sen kruunun, joka oli varattu hänelle siellä taivaassa, niin hän antaa jollekin toiselle. Niin tulkaa kuuntelemaan, mikä on anteeksi antamaton synti. Meillähän onkin mahtava tiistaina, kun on Paavalin jalanjäljissä ja suuri aihe. Ja sitten keskiviikkona kuvaesitys Safari Siinaille. Me käymme Siinain nähtävyyksiä. Siellähän Israelin kansa vaelteli. Mitenkäs kauan ne siellä autiomaassa kulkivat? 40 vuotta. Hyvä. 40 vuotta ja niitä paikkoja siellä. Ja sitten, ovatko muut maailmat asuttuja? Tiedemiehet arvelevat, että mitenkä on ja jotkut, että kyllä se taitaa tämä olla ainoa, jossa on tällaisia tietäviä olentoja ja niin edelleen. Mutta me katsomme Raamatusta, ovatko muut maailmat asuttuja ja siihen liittyviä asioita on todella. Se on niitä semmoisia suuria aiheita, mitä voin esittää. Ja sitten viikon kuluttua sunnuntaina. Silloin tähtäämme jälleen, ja kyllä viikollakin totta kai, mutta sunnuntaina sitten oikein suurtilaisuuteen. Ja kuvaesityksenä on temppeliaarteiden salaperäinen kohtalo. Milloinka se Jerusalem hävitettiin oikein perusteellisesti ja Israelin kansa joutui sieltä luvatusta maasta lähtemään, niin kuin ajoitettiin ympäri maailmaa vähän. 70, hyvä. Joo, 70. Ja siellä oli se valtava temppeli. Mihinkä ne aarteet sieltä joutuivat? Historia kertoo siitä ja niitä saamme. Ja sitten Elia ja nykyaika, profeetta Elia. Sillä tuossa on hyvä, on näitä tuossa tuo työtoverin Sepon raamattu, niin minä tuosta otan oman raamatun. Ja Malakian kirja, se on vanhan testamentin viimeinen kirja. Ja vanhan testamentin viimeinen profeetia. Kuunnelkaapa.
Tässä sanotaankin, kuulkaa, se on jotakin tärkeää. Ennen kuin tulee Herran päivä, suuri ja pelottava, minä lähetän teille profeetta Elian. Ja ennen kuin nämä oikein sitten tapahtuu, niin tässä on ennustus. Minä lähetän teille profeetta Elian. Miten se tänä aikana toteutuu? Tuleeko täällä tosiaan tämmöinen profeetta maan päällä vaikuttamaan ja näin? Ja se on sitten sunnuntaina, kello 14. Näin menemme tämän viikon. Kyllä, viikko 41. Hyvä. Ja tuossa on ylimääräisiä ohjelmia, jos haluatte ottaa ja ystäville myöskin kertoa näistä tilaisuuksista. Mutta pidetään vielä rukous tässä. Herra, me kiitämme tästä tilaisuudesta ja näistä monista ystävistä, jotka ovat saapuneet tähän hetkeen. Ja Herra, todella avaa meille sanasi niin, että se tulisi lohdutukseksi, voimaksi ja kaikkeen siihen, mitä me tarvitsemme. Jeesuksen nimessä, aamen. Niin, me otamme nyt esille tämmöisen aiheen, niin viimeinen suuri herätys. Milloin ja miten ja näin. Kun meillä oli kolmas aihe, niin muistatteko, sen otsikko oli pantu, että kolme enkeliä Kauhajoen yllä. Eli niin jos olitte paikalla tai muuten seuranneet sitä ohjelmaa, niin me käsittelimme ilmestyskirjan, jaa, mikäs luku se oli, mitä me käsittelimme silloin, kun oli kolmas aihe näistä. 14. Joo, hyvä, oikein hyvä. Ilmestyskirjan 14 luku oli meillä silloin, ja se on ilmestyskirjan kaikkein tärkein luku. 14 luku. Ja joitakin kohtia otimme siitä esille. Sitä kannattaa kertailla ja lukea. Sehän on Raamatussa, siellä se pysyy. Hyvä. Ja nyt kuitenkin on kysymys, yllätys, neljännestä enkelistä. Kolme enkeliä ja nyt on kyseessä neljäs enkeli. Missä hänestä puhutaan? Nyt me avaamme ilmestyskirjan 18 luvun. Tämä on meidän ensimmäinen suuri kohta, jota me tässä tuomme esille ja käsittelemme. Tämän jälkeen oli ne kolme enkeliä ollut ja nyt sanotaan, tämän jälkeen näin taas yhden enkelin. Niin, hän näki sen tulevan alas taivaasta. Hänellä oli suuri valta ja hänen kirkkautensa valaisi koko maan. Oletteko kiinnittäneet huomiota tähän enkeliin? Se laskeutuu suoraan taivaasta, ikään kuin Jumalan valtaistuin salista hän tulisi, ja hänellä on valtava voima. Hän tulee erikoislähettiläänä tänne maan päälle, ja mikä on seuraus? Mikä oli? Koko maa tuli valaistuksi, niin Seppokin lauloi, miten valoa ja tähän pimeyteen, ja tämä enkeli, koko maa valkenee hänen kirkkaudestaan. Ystävät, tässä on kuvattu viimeinen suuri herätys. Ei se näin pääty, vielä tulee.
Vaikka joskus sitä ehkä meillekin tulee mieleen, että tapahtuuko tässä mitään tänä aikana ja näin, mutta se tulee. Koko maa valkenee hänen kirkkaudestaan ja tänä päivänä meillä on etioikeus ennen kuin menemme Petran kuviin niin, ja videoon, niin käsitellä tätä aihetta. Ja jos lukisimme tästä eteenpäin, niin tässä aivan selvästi puhutaan Babylonista, niin kuin siinä ilmestyskirjan 14. lukukin. Ihan sama toistetaan, että Babylon on langennut ja näin. Ja sitten, niin, mikä se Babylon on? Mitä siellä on hyljätty? Siellä on hyljätty Jumalan sana, Raamattu. Sitä se kuvaa. Se vanha Babylon on siellä melko lailla raunioina. Joku kerta vaikka käydään siellä. Ja siihen liittyy sitten omat profeetiansa sen hävittämiseen. Ja kun olin siellä Babylonissa, niin niitä kohtia luin Raamatusta. Minulla oli ihan Raamattu siellä raunioiden keskellä ja luin. Ja näin, miten ne on toteutuneet. Mutta nyt tässä on tällainen hengellinen Babylon. Siellä on Jumalan sana hyljätty ja evankeliumin valo. Baabelin tornin rakentajat, mitä ne yrittivät? Päästä taivaaseen. Niin, ja miten? Omin voimin. Sitä on Babylon. Ja sen tähden Raamattu sanoo näin. Jae 4, 18. luku. Minä kuulin taivaasta toisenkin äänen, joka sanoi, lähtekää pois, jättäkää hänet, te, jotka olette minun kansaani. Siis meitä Jumalan lapsiakin uhkaa tällaiset epäusko ja tällaiset asiat. Ja sanotaan, että te joutuisi ottamaan osaa hänen synteihinsä, ettekä jäisi hänen alttiiksi niille vitsauksille, joilla häntä lyödään. Meidän tulee siis jättää Babylon ja mihin palata? Jumalan sanaan. Kyllä. Vaikka tänä aikana yritetään horjuttaa uskoa tähän ja myöskin evankeliumin sanaan. Yksin Jeesuksen kautta käy tie Jumalan luo. Sehän on ainoa tie. Tänä aikanahan ei sitä aina niin pidetä. Ajatellaan, että on monia teitä. Ne on kaikki yhtä hyviä. Kyllä sinne päästään eri teitä, mutta se on vain yksi tie. Vain hänen kauttaan. Tähän meidän pitää palata. Oletteko samaa mieltä? Joo, niin täällähän on ihan jäännöskansa. Me haluamme Raamattua tutkia ja elää siitä ja evankeliumin kirkkaudesta. Tämä oli ilmestyskirjasta. Ja sitten Joelin kirjassa on tähän liittyvää. Jotakin hyvin kaunista ja vaikuttavaa ja saamme lisää valaistusta tähän asiaan. Joelin kirjahan kertoo myöskin lopun ajasta. Ja Joelin kirjan toinen luku, minä otan sen esille. Joelin kirjan toinen luku. Tuostahan se löytyykin. Tosin minä olen nauhan pannut jo siihen valmiiksi, kun valmistelin tätä puhetta. Mutta siinä on lohdullisia, riemullisia, uskoa lisääviä kohtia meille tänä päivänä. Toinen luku, 12 ja 13. Kyllä kun minä valmistelin tätä jälleen kerran, niin voi kun tämä ilahdutti minua. Se antoi toivoa.
Vielä nytkin, ihan tässä hetkessä, vielä nytkin Herra sanoo, kääntykää minun puoleeni, tehkää niin koko sydämestänne. Ja sitten repikää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne ja palatkaa Herran Jumalanne luo. Tämä on epäuskon aikaa. Mutta meidän on vielä nytkin jokaisella, jos haluaa, niin mahdollisuus palata Jumalan luo. Kun olin kotipaikkakunnalla, siitä on jo jonkun aikaa, niin keskustelin siellä yhden veteraanin kanssa. Ja hän kertoi seuraavaa, ja se on siunannut minua. Hän oli paikalla, kun tämä tapahtui. Kun he tunsivat toisensa, joukko-osastojahan koottiin vähän niin kuin samalta paikkakunnalta, että oli tuttuja siinä. Ja näin hän kertoi, että siinä joukossa oli yksi mies, joka oli vähän tätä näitä asioita vastaan, että siellä kun oli ehdotettu, että veisataan virsi esimerkiksi, niin hän on sanonut, että ei tässä nyt virsiä ruveta veisaamaan ja niin edelleen. Mutta he joutuivat taistelukosketukseen siinä ja hän haavoittui ja hän tiesi, että hänen loppunsa on lähellä. Ja näin tämä veteraani kertoi, joka itse oli siinä kuuntelemassa ja hän oli sanonut heille, että viekää veljelleni viesti, että minäkin kuolen uskoen Jumalaan. Yhdessä teidän kanssanne, kun minun lähtöhetki tulee, sinun lähtöhetki, niin eikö me haluta kuolla uskoen Jumalaan? Aamen. Se on. Ja se on mahdollista vielä nytkin. Voimme kääntyä Herran puoleen. Ja sitten se evankeliumin sanoma. Se on Joelin kirjassa myöskin. Sillä hän on anteeksi antava ja laupias. Hän on kärsivällinen ja hänen hyvyytensä on suuri. Tätä sanomaa me tarvitsemme. Anteeksi antava, laupias ja vielä kärsivällinen meitä kohtaan. Kiitos, kiitos Herran. Ja sitten kuulkaa ihan niin kuin yli kaiken melkein. Hän voi muuttaa mielensä, peruuttaa määräämänsä rangaistuksen. Meille puhutaan, että synnistä on aina seuraus ja rangaistus tässä ajassakin, mutta Herra voi peruuttaa senkin. Ja kun lopun ajasta puhutaan, niin paljon puhutaan, että se on pelottava aika ja yhtä sun toista tapahtuu. Mutta mitä sanotte siihen, jos tämä maailma kääntyykin Jumalan puoleen tässä suuressa herätyksessä? Ainakin monet, miljoonat, niin Herra voi peruuttaa niitä uhkauksia, mahtavia asioita. Ja sitten ennen kaikkea tämä, jae 23. Tässä on se avain, ja tätä me kehittelemme sitten tässä hetken ja näin. Jae 23. Ottakaa Raamatut sitten kotona. Tämä on niin helppo. Ensimmäinen oli ilmestyskirja 18, tämä on Joel 2. Siionin lapset, eli Jumalan lapset. Iloitkaa ja riemuitkaa Herrasta Jumalastanne. Hyvyydessä hän lahjoittaa teille jälleen, mitä hän lahjoittaa, sateen, lähettää sadekuurot ajallaan, antaa syyssateen ja kevätsateen niin kuin ennen. Tässä on nyt tämä niin kuin aiheen ydin, syyssade ja kevätsade.
Ja näitä me katsomme, mitä ne tarkoittavat. Siellä Lähi-idässä ja Israelissa kylvö- ja korjuutapahtumat vähän eri aikaan kuin täällä. Kesä on kuuma ja aurinko porottaa ja maa muuttuu kuin tuhkaksi, mutta siellä kylvö tapahtuu syksyllä. Tämä sanoisi loka, no ei, tämä on marras, joulu, kuussa. Että siemen itäisi, niin tarvitaan sateita. Se on se syyssade. Ja kyllähän me tämän ymmärrämme, kun onhan sitä Suomessakin syyskylvöä, syysruis. Sen olemme lapsuudesta lähtien tienneet. Ehkä ihmetelleet, että kun syksyllä kylvet. Mutta siellä se on tavallista ja sitten maalis-huhtikuussa on sadon korjuu. Mutta silloin tarvitaan myöskin runsasta sadetta, että tähkäpäät oikein tulisivat täysipainoiseksi ja näin. Ja näin, kevät sade. Mitä nämä tarkoittaa? Kohta selviää. Nämä on siis maanviljelijöiden liittyvät, ne on ihan tosiasiat, mutta sitten mikä on se hengellinen sovellutus? Mutta sitä ennen otan tämmöisen, voisi sanoa niin kuin meidän yksityiselämään liittyvä. Ja tämä on minua monet kerrat rohkaissut, se on Joel 2.25, niin voi olla, että muissa tämä on 9.2 käännös, että se on pikkusen, taitaa tässä Joelin kohdalla olla niitä, että ne ei ihan justiinsa sattu tähän 25, mutta ne löytyvät sieltä helposti, oli mikä käännös tahansa. Minä hyvitän teille ne vuodet, jolloin sadon söivät sirkat ja niiden toukat, vaeltajasirkat ja kalvajasirkat ja niin edelleen. Minä hyvitän ne vuodet. Ystävä, onko sinulla, onko minulla vuosia, jotka ovat tuntuuko jäljestäpäin ajattelee, että ne on menneet hukkaan ja siellä maailmassa elin, en minä näistä Raamatun asioista välittänyt enkä tiennyt. Tai muuten, uskovaisenakin saattaa, että joudumme välillä harhapoluille ja aika menee mihin menee. Jopa vuosia, mutta ajatelkaa. Voi ystävät, jos tämä on sinulle, koskettaa sinun elämääsi, niin alleviivaa tästä. Minä hyvitän teille ne vuodet, jotka, mitähän syöjäsirkkoja meidänkin elämässä on ollut, yhtä sun toista. Niin hän hyvittää ne vuodet. Miten armollinen on Jumala, miten suurenmoinen hän on. Ja Sakarian kirjassa, joka on niitä vanhan testamentin loppulukuja, niin siinä on tällainen 9. luvussa vielä tähän liittyvä. Ja tämä minä olen liittänyt tuohon, mitä luemme Joelin kirjasta. Tässä luetaan näin, Sakaria 9.12. Palatkaa vangitut takaisin turvapaikkaanne. Ette ole turhaan eläneet toivossa. Vielä tänään lupaan. On tosiaan, niin kuin Joelissa sanottiin, me saamme iloita. Tänään lupaan. Mitä? Kaksinkertaisen hyvityksen minä annan sinulle, Sion. Ja me puhuimme Sionin lapsista. Minä olen Joelissa takaisin. Hän lupaa hyvittää ne vuodet, jotka on menneet, mihin menneet.
ja antaa kaksinkertaisen hyvityksen niistä. Minkälaista meidän loppuelämä tulee olemaan? Se tulee olemaan riemullista ja suurenmoista. Se on parasta aikaa meidän elämässä, kun nyt tästä lähdemme ja olemme kääntyneet, ja te tietysti monet jo vuosia sitten kääntyneet Jumalan puoleen, mutta oli mitä tahansa. Herra antaa kaksinkerroin meille enemmän. Ja jollakin on jo hyvin ja sitten vielä kaksinkerroin. Suurenmoista. Kyllä se näin on. Jeesus sanoi, minä annan teille elämän. Ja minkälaisen elämän, muistaako joku? Jotakinlaisen. Joo. Se on niitä päätekstejä. Kyllä. Mutta mitä tämä nyt sitten tarkoittaa meille? Se luetaan. Niin otetaanpas tuosta sama luku. Ei, kyllä se on kolmas luku tässä minun ainakin. Niin nyt tulee sitten selitys, mitä tämä merkitsee meille. Joelin kirjan 3:1-3. Tämä on päätekstejä tästä suuresta aiheesta, niin kuin Seppo mainitsi tuossa alussa. Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaikkiin ihmisiin. Ja niin teidän poikanne ja tyttärenne profetoivat, nuorukaisen näkevät näkyjä, vanhuksenne ennusunia. Mitä nämä sateet hengellisessä mielessä merkitsevät? Ne merkitsevät hengen siunausta. Ja kuinka monta elävää ihmistä se sillä hetkellä koskettaa. Minä vuodatan henkeni. Kaiken. Joo, kaiken lihan. Hyvä vanha käännös jo tässä. Kaikkiin ihmisiin. Tässä on suuri herätys vielä tulee. Ja tietysti yksityisenä ihmisenä, eihän pyhähenki helluntain jälkeen ole mihinkään hävinnyt, ja oli jo sitä ennen tietysti pyhä henki. Mutta se tulee sitten semmoinen erityinen. Niin, mikä tulee? Kun minä oikein tarkkaan katselen tätä, niin tässä on alaviittaus. Niilläkin on aina merkityksensä. Huomioikaa tämä, että Raamatussa on alaviittauksia. Ei niitä kaikkia tarvitse lukea. Kajaanissa, kun pidin sarjaa, yhtä sarjaa minä olen siellä mulloinkin ollut, niin eräs henkilö sanoi, että kun hän lukee Raamattua, niin hän lukee nämä alaviittaukset samalla. Se on aika hidasta lukemista, jos kaikki lukee. No se on perusteellisesti, mutta mikä siinä, jos jonkun erikoiskohda ottaa. Mutta tuossa on apostolien tekojen 2. luku. Ja tämä on avain. Tämä on kaiken avain tähän. Silloin oli helluntai. Muistatteko se suuri hengen vuodatus, kristillisen seurakunnan alku ja kaikki mitä me tässä nyt olemme. Niin, ja Pietarin puhe siinä. Ei mennä siihen, vaikka se on mahtava kuvaus helluntaista, mutta nyt menemme Pietarin puheeseen. Jae 16 on avain. Pietari sanoi puheensa alussa, kun ne ihmetteli, mitä tämä on. Tämä on sitä, mikä profeetta Joelin suulla on ilmoitettu. Ja hän sanaa tarkasti toistaa tuon Joelin profeetian, jonka luvimme. Viimeisinä päivinä sanoi Jumala, minä vuodatan henkeni kaikkiin ihmisiin ja niin edelleen. Ja Pietari tuona suurena helluntaipäivänä julisti,
Tämä on sitä, mikä oli ennustettu Joelin kirjassa. Ja se oli ennustettu suuri herätys. Mikä sade tämä oli? Siellä oli kaksi sadetta. Nyt tarkkana. Mikä sade tämä oli? Se oli, kuulkaa, se syyssade. Mistä me tiedämme sen? Siitä, että minäpä menen takaisin ihan Joelin kirjaan. Kaikki Joelin profeetiat eivät toteutuneet helluntaina, vaan siihen jäi jotakin muuta. Ja luetaanpa siitä kolmannesta luvusta eteenpäin, missä juuri puhuttiin tästä hengenvuodatuksesta. Minä annan teidän nähdä merkkejä taivaalla ja maan päällä. Verta, tulta ja savupatsaita, aurinko pimenee, kuu värjäytyy vereen ennen kuin koittaa Herran päivä, suuri ja pelottava. Tässä on niin kuin tällaisia ajan merkkejä. Ja mihinkä Jeesus nämä sovelsi? Hän otti Joelista näitä merkkejä ja mihin hän sovelsi ne? Mihin aikaan? Lopun aikaa, ystävät, tässä on se ratkaisu. Kaikki, mitä Joel ennusti, ei toteutunut, vaan se toteutuu sitten lopun aikana. Ja kyllä nyt on nähty merkkejä taivaalla, maan päällä. Eikö ole nähty ihan tarpeeksi verta, tulta ja savupatsaita? Melkein joka uutisissa on niitä savupatsaita. Kyllä. Se on lopun aikana toteutuva. Eli suuri hengenvuodatus tapahtuu lopun aikana. Ja mikä sade se siis on? Kevätsade. Se tulee vielä. Kevätsade. Ja se on vielä runsaampi kuin syyssade. Tulee siis vielä suurempi tapahtuma kuin oli helluntaina hengenvuodatus. Tulee toinen helluntai, valtava hengenvuodatus. Se tulee, ystävät. Olkaa rohkealla mielellä, ei uskovien suku mihinkään häviä. Vielä tulee suuri, siis mitä se on käytännössä, suuri raamattu herätys. Vielä raamatut otetaan esille. Ja evankeliumin sana on kirkkaana. Minä kun eilen täällä puhuin myöskin hyvin tärkeästä aiheesta, minä ajattelin silloin lukea yhden tekstin, mutta nyt minä luen sen. Luukkaan 24, 47. Kun sitä usein, että mitä sitä nyt sitten lopun aikana julistetaan, ja näin Jeesus sanoi. Nyt hän avasi heidän mielensä ymmärtämään kirjoitukset. Hän avaa nyt. Tässä herätyksessä hän avaa ymmärtämään kirjoituksia. Ei se sen kummempaa ole. Valtava raamattu herätys. Niinhän se oli 1500-luvullakin, kun oli ne uskonpuhdistus. Silloin oli suuri kysymys vain, mitä on kirjoitettu. Mitä kirjoituksissa sanotaan. Ja huomatkaa. Hän sanoi heille, näin on kirjoitettu, Kristuksen tuli kärsiä kuolema ja kolmantena päivänä nousta kuolleista ja kaikille kansoille Jerusalemista alkaen on hänen nimessään saarnattava parannusta ja mitä toista, syntien anteeksi antamusta. Ja tämä on meidän sanomamme tässä pienessä kokoussarjassa.
anteeksi antamus, ja he sitä sitten haluaa tehdä myöskin muutosta ja parannusta. Tätä on julistettava ja keille. Huomasitteko? Kaikille kansoille. Se on jokaiselle ihmiselle. Vielä kerran tulee hengenvuodatus ja Jumala puhuttelee näin. No niin, nyt vaan sitten kysymys. Mitä meidän on tänä aikana tehtävä? Tämä kevätsade on lähellä. Ja ihan sielläkin, missä minun homebase-koti on, niin sielläkin yksi veli, niin se on oikein innostunut tästä. Taitaa miltei aina esirukouspyyntö olla, että kun tulisi tämä kevätsade, ja hän tarkoittaa sillä tätä uutta helluntaita ja hengen vuodatusta. Mitä meidän tulee tehdä? Mikä se toinen profeetallinen kirja on, johon me kerran jo käännyimme? Siellä Vanhan testamentin loppupuolella, mikäs kirja se on? Oikein profeetallinen kirja. Mistäs minä sitä nyt etsin täältä? Sakarian kirja. Ja siellä neuvotaan, mitä meidän tulee tehdä. Ajatella, se on Raamatussa. No kaikki on siellä. Voi hyvänen aika. Ja näin on kirjoitettu. Voi olla, että joissakin käännöksissä vielä paremmin se tulee esille, mutta minulla nyt on tämä. Ei ole nyt toisia, että voisi verrata. Mutta tässäkin se tulee aivan selväksi. Pyytäkää Herralta sateita pitkälle kevääseen saakka. Siis tarkoitan, että nyt on aika Jumalan lasten, jotka ovat jo henkilökohtaisessa elämässä saaneet kokea syyssateen ja kevätsateetta, myöskin pisaroita. Nyt on meidän aika rukoilla. Se liittyy tähän. Raamattu, evankeliumi, rukous. On ihana näissä pyörteissä elää. Niissä minä olen löytänyt myöskin levon ja elämän onnen. Ja kyllä minä hiihdostakin olen kiinnostunut ja yleisurheilusta, että se näitä maallisia iloja tuo kyllä minulle, ei kaikille, mutta minulle nyt sattuu, että minä oikein odottelen marraskuuta, kun alkaa taas hiihtokilpailu. Nyt on niin minusta jännä seurata. Taisi poikani sanoa, että mitä katsottavaa siinä joku hiihtää, mutta minusta se on näin. Mutta nämä ovat vielä suuremmat asiat. Ja hän lähettää sadekuurot ja sitten vielä hän antaa viljan viheriöidä. Se on sitten maataloudesta otettu kuva jokaisen pellolla. Ajatella, jos me haluamme yhtäkään ei suljeta pois, vaan jos emme elä enää silloin, kun nämä valtavat herätykset on, mutta me voimme niissä pyörteissä olla jo nyt, rukoilla ja jokaisen pellolle hän sen antaa tämän sateen. Kuulkaa, tämmöisessä siunatussa ajassa me elämme. Näistä, tämä on vaan minun mielipiteeni, pitäisi puhua enemmän. Aika paljon lopun ajasta, niin ne on aika synkkiä kuvia ja mitä siellä tuleekaan. Minusta se suurin asia on, että vielä tulee suuri herätys. Ja Herra tekee kaikkensa pelastaakseen ihmiset. Se on niin kuin Lootin aikana. Mitä enkeli teki pelastaakseen Lootin Sodomasta sieltä? Mitä enkeli teki peräti? Niin, tarttui käteen. Näin Herra haluaa vielä lopun aikana oikein semmoinen viimeinen vetomus käteen ja kädestä tarttua. Ja vielä se Loot siellä tinki, että ei hän sinne
sinne vuorille vai mihin hän haluaa paeta. Enkeli sanoi, no sekin suodaa sinulle, kunhan vaan pelastut. Näin Herra tekee kaikkensa. Ja lopuksi, mikä on tämän ajan sanoma tiivistettynä? Ei minun tarvitse Joelin kirjasta kääntyä mihinkään. Kyllä monet haluavat, että tähän liitettäisiin niitä lopun ajan. Eikä minulla ole sitä tietenkään mitään vastaan, mutta se ei ole oikein minun tehtävä. Kiitos Herran, että se on sitten monenkin tehtävä niitä. Mutta se sanoma, mikä on minusta ylivoimaisesti tärkein lopun aikana näissä pyörteissä, se on Joelin kirjas. Tässä kun puhutaan, että hengen vuodatus. Sen jälkeen, kuunnelkaa, nyt tulee Matti K. Markkasen lopun ajan sanoma. Kyllä se ei se minun vaan, se on Raamatusta, mutta tätä minä korostan. Minun kokemukseni on johtaneet siihen, kun minä kuulun niihin, jotka, että Herra korvaa ne vuodet, jotka on menneet. Niin. Näin. Kuunnelkaa, alleviivatkaa. Se on yksinkertainen, selkeä ja helppo sanoma, niin kuin täytyy lopun aikana olla. Se täytyy olla tällainen, että me, jaa, mihinkä se Joelin kirja, tuossa se on. Niin, se on siinä 3. luvussa. Kuunnelkaa. Mutta jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä, pelastuu. Tämä on lopun ajan sanoma. Tulee vielä aika. Ei vain yksilö. Tänä aikana onhan yksilöitä jatkuvasti, jotka kääntyvät Herran puoleen ja huutavat häntä avukseen. Tässä on, me saatamme olla kaikki niin, mutta kerran tulee aika, jolloin suuret kansanjoukot kääntyvät ja huutavat Herran nimeä avukseen ja pelastuvat. Se on niin selkeä. Niin sanoi Ilkka Kuikkakin Espoossa. Jäi niin mieleen, että tämä sanoma on, jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Niin ystävät, tätä suosittelen. Oli tilanne mikä tahansa, niin kyllä Herra auttaa meitä. Hän auttaa kaikessa, ajallisissa asioissa, kaikessa. Kun vaan käännymme hänen puoleensa. Eihän se ryöväriä kovin kummoista rukousta elämänsä loppupuolella. Se on henkilökohtainen ja se kuvaa myöskin tämän maailman loppua. Mitä hän rukoili? Muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Muista minua. Muuta ei tarvitse tehdä. Jos on sellainen ja teidänkin piirissä, joka etsii pelastusta, kerro hänelle, että sinun ei tarvitse muuta kuin kääntyä Jeesuksen puoleen ja rukoilla, muista minua, auta minua. Eikö Simson elänyt vähän vikaa mennyt hänen elämänsä siellä vanhassa testamentissa? Väkevä mies oli, mutta hänen elämänsä meni vikaan, niitä vuosia meni. Herra lupasi Joelin mukaan korvata. Ja mitä tapahtui hänelle? Ihan siinä elämänsä loppuvaiheessa hän teki valtavan rukouksen. Ja sen voi jokainen tehdä. Niin, Herra, vahvista minua vielä tämä kerta. Voi miten hyvä rukous, jos elämä on mikä tilanne tahansa.
Herra, vahvista minua vielä tämä kerta. Auta minua, Herra, nyt. Ja hän auttaa meitä, eikö Jeremian kirjassa sanota Jumalalle, ei mikään ole mahdotonta, ei mikään. Hän voi auttaa kaikessa. Ja eikö se toisessa paikassa sanota, että hänelle on kaikki mahdollista. Ei mikään ole hänelle mahdotonta, ja siis kaikki on hänelle mahdollista. Ja tämä on meille henkilökohtaisesti. Me voimme jo elää näissä ja rukoilla ja elää yltäkylläistä elämää ja näin. Ja tässäkin tutkistelussa huomasitteko sanaa, mitä on monta kertaa käytetty? Tänään, nytkin. Ja jos me kuulemme hengen äänen, niin se on nyt kevätsade meille henkilökohtaisesti. Nyt. Yksi kuvaus on minun mielessä siitä pojasta, jolla oli kesykyyhky. Ja se oli niin kesy, että se tuli hänen kädestään syömään, kun hän jotakin viljaa tai mitä pani siihen, niin tuli siitä syömään. Mutta hän päätti tehdäkin semmoisen tempun, että kun se oli tulossa sieltä noutamaan sitä niin kuin oli tottunut, niin hän sulki kätensä. Kyyhky ei saanut mitään. Ikään kuin surullinen se lenti pois. Mutta sitten poika jossa toisessa vaiheessa taas avasi, että nyt pääset tänne. Mutta mikä lie ollut hänellä mielessä, että hän taas sulki kätensä, eikä se kyyhky saanut mitään. Ja näin olen lukenut ja kuullut, että se lintu katsoi kerran ja lensi pois, eikä koskaan palannut. Kyllä Jumalan puolelta on kaikki valmista. Pyhä henki vaikuttaa. Vielä suuri herätys tulee. Me voimme iloita ja nyt olla ja rukoilla ja näin. Mutta pyhä henki on aika semmoinen arka henki myöskin, että kun me kuulemme, että pyhä henki puhuu meille, niin silloin, eikö se ole aika silloin kääntyä Herran puolelle? Hyvä. Ja vaikka olisimme uskossa, niin sieltä voi jotakin asioita. Minä nimittäin tällä viikkoa, ei se ole vaan nämä otsikot, mitä tuossa, niin minä tuon joitakin ihan täsmäasioita Raamatusta lyhyesti. Ja ihan semmoisia, joita niin usein ei puhuta, mutta nyt on aika nekin tuoda esille. Joten ollaan avoimia pyhän hengen vaikutukselle. Mitä sanotte? Amen. Joo, kyllä. Me yhdymme, että muista Herra minua. Ja näin kiitämme tästä hetkestä ja ennen kaikkea siitä tietoisuudesta, että suuri herätys on vielä tulossa, kevät sade tulee. Ja näin yksityisesti me voimme elää jo hengen vaikutuksessa iloista, onnellista elämää. Ja meillä on toivo, että kerran pääsemme sinne Jumalan valtakuntaan. Tästä me iloitsemme ja kiitos, että lähetit näin runsaan kuulijakunnan ja siunaa meitä edelleen Jeesuksen nimessä. Aamen. Minä iloitsen siitä, että Seppo on täällä lauluevankelista, niin hän laulaa meille. Ole hyvä. Yeah.
ystäväin allapäin olla ei nyt saa. Laulullain tahdon näin katsees kohottaa. Kiittäen, laulaen, Herraa palvoen, tunnemme taas suuren rakkauden. Matkalla me oomme suuren huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme hymyilleen. Yhteyttä tunnen kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Tiedät sen, pilvinen päivä olla voi. Arkisen armauden matka etes toi. Kuitenkin ihanin tie on uskovan. Kuulet sydämesi jo laulavan. Matkalla me oomme suureen huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme hymyilleen. Yhteyttä tunnen kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Maailmaan kuohuvan sanan Herra toi. Parempaa odottaa Herran omat voi. Uusi maa puhkeaa esiin kuorestaan. Joukko uskovaisten käy laulamaan. Matkalla me oomme suureen huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme hymyilleen. Yhteyttä tunnen kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Jeesus tie meidät vie voittoon valtavaan. Uskoen, luottaen, kotiin kuljetaan. Nyt jo nään tieni pään tuolla loistavan. Kuulen äänen Herran mua kutsuvan. Matkalla me oomme suureen huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme hymyilleen. Yhteyttä tunnen kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Matkalla me oomme suureen huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme hymyilleen. Yhteyttä tunnen kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin.